Okei. En mä halua uutta reseptiä oppia. Enkä mä halua kyllä tuota villihevostakaan nähdä. Tuolla juu. Onkohan se jyrsiä vielä mun taskussa? On. Ah, mä voin antaa. Ei se karkas just. Voi paska. Meinasin just antaa siihen jonkun nime. Hei, mes tekee jotain aamiaista, koska tehnyt vaikka pannukakkuja. Koska sulla on aikamoinen nälkä ja sun pitää ottaa vielä joku suihkukin. Täällä on aika törkeän näköistä. Horrifying quality. Syö. Juu, juu, on nälkä. Okei, suihkuun me ei ehditä. Eikä ehdit syömäänkään. Toivottavasti on hyvä. Oi ei, mä olin myöhässä. Hei! Mikä sä oot? Mikä hitto sä oot? Jätkä! Sapidima. Mitä? Mä en oo maksanut laskujani! Viekö se mun sänky? Älä vie mun sänkyä. Se vie mun yöpöydä. Se vie mun herätyskello. No sen saat viedä, mutta... Ei ollut vissiin kovin paljon. Ei se vie jotain muutakin. Viekö sä mun peilin? Älä vie suihkua. Sä oot aika ilkeä ihminen, hei. Kelataan vaan. En mä halua kalastaa. Elikkä, kun me tullaan töistä, me halutaan ensinnäkin käydä suihkussa. Me haluttaisikö mennä nukkumaankin, mutta mites se mies? Mä ajattelin, että jos sen soittaisi kylään. Käyn nyt suihkussa ensin ja katsotaan, miten väsyneitä me ollaan. Me ollaan kyllä aika väsyneitä. Mutta ei, kyllä me soitetaan sille. Moi. Tuutko sä kylään? Kyllä! Siellä on koira. Ne tulee kohta kylään. Yes. Käy maksaa ne laskut nyt sitten. Sinne meni. Pitäisikö sun vähän... Noi, moi. Hei. Eikö sä tuonut koiraa kylään? Ollaas taas hauskoja. Ollaas nyt vähän romanttisia. Sä näytät aika kivalta. Mä tykkään pitkähiuksista miehistä. Tässä mennään jo aika. Aika lähelle. Flirttaillaas vähän. Hei, Mona Lisa on aika lailla sun näköinen. Mitäs sitten? Haluisitko tuoda sisälle? Täällä juoksee vaan lapsia ympäriinsä. Miksi me kätellään? Mun kämppä on aika perseestä. Täällä haisee nää lautaset, mutta... Älä välitä. No niin, ovi auki. Miehet ensin.
Haluaisitko sä jäädä tänne yöksi? Hei, tyypillinen mies. Tämä oikein hommasin. Terve. Okei. Se haluaa jäädä meidän kanssa. Se haluaa jäädä meille yöksi. Flirttaillaan vähän lisää. Onko sulla nälkä? Puhutaan tietokoneista. Miksi mä en voi tehdä mitään muuta kuin noita asioita? Mitkä on sun lempi TV-sarjoja? Poliittisia juttuja. Toi tykkää tulipalo-ohjelmista. Ilmeisesti. Hääohjelmat on hei kivoja. Kyllä. Toikin ihan tykkäs niistä. Hei, ovi tuli eteen. Ovi. Ovi pois edestä. No. Se tulikin. Hei. Hei, hauva. Hei. Mitä kuuluu? Tule sisälle. Hauveli. Anteeksi, kun me jätettiin sut ulos. Pidetään vähän hauskaa. Wow. Hiiri sekoilee. Oi. Hyvä. Hyvä koira. Noi. Hienosti. Hieno Eetu. Jee. Vinkulelu. Jee. Aa. Onko vähän sulonen? Ei vitsi. Mitä me tehdään? Ei mennyt harjata sua. Missä sun omistaja sun? Nörtteilemässä tietysti. Annoinko mä lupaa koskea mun tietokoneeseeni? Sä tietysti teet jotain. Jotain. Heti räpläämässä mun tietokonettani, kun mä selkäni käännän. En mä nyt vastaa puhelimeen. Never. Kiva koira sulla. Lopeta jo puhelin. Special. Hei, mä haluaisin halata sua. Ei nyt mitään kokkauksia. Tyyppi meni nukkumaan mun sänkyyni. Voinko mä tulla sinne kanssa? Ilmeisesti en. Mun pitää häätää se pois toiseen sänkyyn. No. Sori, mä nukun kyllä omassa sängyssä, niin meissä sohvalle nukkuu. Kyllä mä pystyinkin. Mihin se Eetu menee nukkumaan? Sillä ei ole sänkyä. Noi, nuku siinä. Se on hyvä paikka. Se näkee Eetusta unta. Oi. Oi vitsi. Kyllä mä haluan olla hyviä kavereita tämän kanssa ja
Samoin Eetun kanssa. Niin mulla ei ole nyt sitten herätyskelloa, joten mun pitää olla varovainen. Voitaisko me ottaa vapaapäivä töistä? Ei me kyllä haluta, meidän työ on kuitenkin tärkeä juttu. Kokkaas ruokaa täällä. Pekka lähti 4 aamulla kotiinsa. Okei. Jäit lukemaan siihen kirjaa boksereissas. Onko se ihan terve jätkä? Et vissi. Hyvä kirja. Onko se Eetulla käynyt vahinko? Näköjään. Oi voi. Kyllä, kyllä. Uuni on ihan saastani. Nyt sä voisit kyllä siivota nämä astiat ennen kuin syöt. Tai no syö sitten ensin. Noin. Tiskaamaan. Vessa. Okei, mun vessani on vähän hajalla. Ei se mitään, me siivotaan se myöhemmin. Se nyt vuotaa tossa. Noin. Joo. Meillä menee ihan hyvin tämä pelikerta. Me ollaan tutustuttu ihmisiin. Vai niin? Mielenkiintoisia luonteenpiirteitä tällä. Mä sain vissiin jonkun työhön liittyvän jutun. Mees nukkumaan nyt ensin, koska sä oot ihan poikki. Oi vitsi. Ehkä me pärjätäänkin elämässä vielä. Tämä nukkumistilanne vaan täytyy järjestää jollain tavalla. Noin, tyyppi tuli korjaamaan ton. Kiitos. Olisin voinut korjata se itsekin, mutta en viitsinyt. Mä oon vähän stressaantunut. Kuka soittaa silloin, kun mä nukun? En vastaa. Sori. Tuppas itse asiassa ensinnäkin putsaamaan toi. Ja sitten tehdään vähän ruokaa. No. Tää päivä me taas vietetään tälleen itseksemme ja huomenna kutsutaan Pekka kylään. No ei kovin paljon puhdistunut kyllä. Never. Noniin. Mikä tää nyt taas haisee? Nuo. Clean. Clean. Ai mä olisin voinut tehdä Eetulle ruokaa. Voi vitsi. Käyn sitten suihkussa. Ja hajotit sitten suihkuunkin. Teit sä sitten mitä tahansa, niin sä hajotat juttuja. Ei mene hyvin. Siivoo. Ja sitten nukkumaan. Noin. Nyt on puhdas hella. Soitetaan puolelta
tommoselle ja se tulee keskellä yötä korjaamaan meidän suihkun. Mikäs siinä? Kyllähän se käy. Tai sitten ei. No tuli se. Aika hyvä palvelu. Yleensä tämmöisiä huoltomiehiä saa odottaa hirveästi. Kerran mun isän luo piti tulla joku huoltomies ja se vaan lupasi tulla, että kyllä se tulee seuraavalla viikolla. Ja lopulta se meni siihen, että sanoi, että se tulee jossain välissä. Se jossain välissä oli lopulta 9 kuukauden päästä siitä, kun isä oli ensimmäisen kerran soittanut sille. Että ihan hyvin meni. Voi voi. No nyt me ollaan nukuttu tosi hyvin. Käyppä vessassa. Saat kuitenkin syödä tuolla töissä, niin meillä ei ole niin hirveätä kiirettä siivottoi. Hirveätä kiirettä syödä siis. Siivoo. Töihin siitä. Et sä nyt haluu mitään tietokonepelejä pelata. Tänään me vaan rentoudutaan tuolla jossain komerossa. Koska me ei haluta olla väsyneitä, kun me tullaan. Näitä lehtiä alkaa kertyä tänne ihan kivasti. Elikkä nyt. Mitä skillsejä? Töitä. No tuota meidän pitäisi vielä opiskella. Mä ostin sen kirjankin, kun vaan ehtisi lukemaan sitä. Ehkä vielä joskus.